Terve kaikille. Tänään katsotaan, mistä tässä kompressoripedaalin käytöstä on kysymys. Tää normaalisti tätä käytetään siihen soundin tavallaan tasottamiseen, eli tämä tasaa kovimpia piikkejä ja nostaa hiljaisia nyössä. Tämä on hirveän suosittu apuväline esimerkiksi country-kitaristien keskuudessa ja ihan vain niin kuin esimerkkinä. Tosi käytetty efekti. Nyt tänään katsotaan yhtä toista tapaa, millä tätä pystyy käyttämään. Kompressori voi käyttää myös signaalin boostaamiseen, ja tämähän on erittäin hyvä varsinkin solo-boostina. Normaalisti sitä käytetään sillä lailla, että jokaisesta kompressoripedaalista löytyy output, eli se määrittää sen, kuinka lujaa se signaali tulee, kuinka lujaa sun kitara kuuluu. Normaali tapa boostata sitä on lisätä outputtia, mutta tämä ei ole ihan ongelmatonta, koska sä soitat esimerkiksi yksikelaisella kitaralla, niin kuin Telecaster tai Stratocaster, niin tämä output nostaa myös sitä ei haluttua kohinaa ja sirinää ja kaikkea radiotaajuuksia, mitä sieltä saattaa tulla. Niin tässä toinen tapa käyttää sitä boosterina. Ensimmäiseksi etsitään, missä se pedaalin output on suurin piirtein sama kuin vahvistimesta tuleva signaali. Soitetaan, kun sointu, pitää pedaali päälle. Kutakuinkin tossa. Nyt tiputetaan sitä vähän siitä. Eli silloin kun pedaali on päällä, niin se signaali on hiljaisempi kuin silloin kun se ei ole päällä. Eli näin. Ja nyt kun me kompataan, me pidetään pedaali aina päällä. Kun me soitetaan soolo, niin me pistetään se pois. Silloin se vapauttaa sen kitaran signaalin siitä kompressiosta. Eli signaalin voimakkuus nousee. Ja soundikin vähän ehkä kirkastuu ja siitä tulee enemmän yläpäätä, ainakin tässä tapauksessa. Eli päällä, pois. Pois.